Niin, hyvää aamua vaan kaikille. Saa aamukahvia nauttin ja tälleen. Tälleen. Tämän päivän keikka on. Ehkä on peruttu, koska kippenä on edelleenkin ja kun ääni kulkee vielä ja antibiootikotin jäätiin aamusta tää tuossa tunti sitten kun heräsin ja tässä aamukahvia nautin ja herää tähän päivään vaan ja tälleen. Mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa lauantaita ja palata pidijöiden iäreä. Moikka!